Joo, sinä olet tehnyt tähän pakoputkijutun. Se on sinne vähän niin kuin taaksepäin jo menossa. Joo, onko tämä ihan uusi? Ei se uusi. Ei ole uusi. Ei ole uusi. Hiekka puhalsin sen vaan, katsoin kyllä se kova on, mutta no eikö se? Vanha putki. Riittänyt. Tuo etummanen pätkä yleensä on, niin arka menee. Joo. Tota, tämän takaa osaa pitää vielä rakennetta. Joo. Kyllä. Ja tuosta tulee sitten. Siitä se vaan valmistuu. Et siekä tällä paljon ole kerinyt tekemään mitään. Eihän se kun niin katkonaista kuitenkin kerrankin tässä pyörähän. Niin. Mutta tuota, pikkuhiljaa. Joo. Tämä nyt on vielä ihan nää irtopätkiä. Nää on vähän turhankin paksuja tältä. Mutta oli vielä irto. Tuo kaikki alakupäräiset korvakot on nyt ehjätty. Joo, niin sulla onkin nyt tuo korvakko tuossa. Niin, se on kyllä kiinni se etummanen osa siinä, että se ei enää karkaa mihinkään. Joo, ja tuossa on korvakko. Tuohon, sitten se menee tänne. Joo. Sinne tänne ja tuon. Niinpä. Löysit siellä kaikki noin, noin moottorikumityn. Kylläpä ne. Pienetti on siinä. Moottorin kuin koriin tarkoitin. Pienemmällä halka siellä, mutta tota, ei se nyt. Minä viimeksikin sanoin väärin. Sillä ei ole mitään merkitystä. Niin. Että massata vielä. Niin, olisi se kaunis tuollaiset punaiset jättää, mutta kun ei sitä oikein voi. Ei. Jos sillä ajattaisi vain kesällä, niin miksi ei? Niin, mutta onhan se nyt ihan hullutta huonosti tehdä pohjatöitä. Niin, siis silleen, että pitäähän se kunnolla suojata. Niin. Ihan ehdottomasti. Tämähän on vaan silmän kumma, että tämä. Mutta se, että kun laittaa tämmöisen kirkkaan värin tähän runkoon, niin siitä on hyöty sitten massa tässä. No, niin se näet, että se massa tulee joka paikka. Kyllä, mustan massa alta paistaa sitä ohuelti jossain kohti. Joo. Siehän oli oikeastaan artsin vihje. No, voi käyttää vihjeen. Aika hyvä idea. Jota, se on niin sillä ei musta tuohon runkoon laittanut, koska tuota, se on ihan suorastaan pirullista, niin olla varma, että joka paikka on massa mennyt. Silleen. Joo, sitä niin tässä. Joutuu kahtomaan monta kertaa, mutta tämä selviää. Niin tässä on aika paljon tämmöisiä katvepaikkoja, joita pitää sieltä sun täältä puolelta. Niin, ja sitten kun ajattelee, että kori on päällä, niin nähdään mihinkään yläpuolen pintoihin kuin enää. Niin. Eli ne on massattava nyt. Niin, niin, ne on tehtävä nyt kokonaan. Ja ne on oltava hyviä. Niitä ei sen jälkeen enää pysty massailemaan. Eikä toivon mukaan kyllä tarvikaan ennen sitten, eiköhän tukea sinne kotvan toviin. Kyllä. Uskoisin näin, toivoisin näin. Niin. Tuli mieleen, että nyt mulla ei kyllä mikki ole, että kiva olisi kuulla, miten tämä yleensä kuuluu. Mulla on eri puhelin nykyään ja tota, en tiedä, käykö tähän sitä, se mikki, minkä ostin. Niin, no se pitää vielä kokeilla. Niin, en mä tiedä, raaskinko mie tähän panna. Tää on sen verran hyvä puhelin, että ei tässä ei näytä olevan niin iso reikä mitään. Eikös täällä ei tässä oo niin isoja reikiä, vaan onko? Eiku, jaa, ei, täällä kato, täällä on niin pienet reijät. Et jos halutaan mikki-juttuja, niin sit pitäis vanhalla puhelimella tehdä. Niin. No, katsotaan nyt. Eihän sitä tiedä, voi olla hyvä mikki. Niin, voihan. No, kyllä tämä hinta, jos ei ole hyvä mikki, niin sitten ei ole missään hyvä mikki. No niin. Joo. Mut siinä se on. Mitä tuo T tuossa tarkoittaa? Toyota. Eikö se ole sitä? Se on muuten jännä tässä, niin se on aika Toyota. Da. Ei tätä näe tässä nyt silleen. Missä kohti se, no se pitää olla näyttäis ihan kameraan sinne, ei missään. Ei missään. Pa alemmassa. Ainakaan siinä näet. Ei se näy. Ei se. Siinä lukkee tuossa, niin se on D:lle. Toyota. Vai Toyota. No nyt se jää mieltä painamaan. Eikö se pirullainen näe? No, missä asennossa se näkyy? No kääntelepä vähän. Luulis. Siitä.
Että totta se on. Se on totta. Se on, se on Toyota. Toyoda. Tää Oda. Oda. Joo. En tiedä. Mikä ajatus siinä, onko se tarkoitus, että voi vahingossa. Joo, onko pakoputki nyt sitten tosiaan viimeinen muu homma massan lisäksi? No sen verran pitää nuo jouspakkojen U-pultit kiristellä, ne on vielä silleen. Niin, niistähän se joskus sanoitkin. Joo. Mutta ei tässä nyt periaatteessa pitäisi enää osia hirveästi. Semmosia osia, mitä nyt olisi tässä vaiheessa helppo laittaa. Muistaakseni sanoa, että korin nosto ilman minnu on sitten kielletty. Huom. Ja kamera. Kun moni haluaa nähdä sen. Niin, on se siis semmoinen yksi virstanpylväs tässä remontissa. No onhan se silleen kiva nähdä, että miten se tapahtuu. Joo, mulla on iltaisin jonkun verran nyt koulu, kun minä aloitan nyt kurssin. Mutta ei ne ole nyt se joka ilta. Se on tuota tätä tekemistä, en tiedä mennäkö se ensi viikon loppu. Niin, se voi olla ja voi olla viisainta, että se menee, no, koska pitäähän sun kuivattaa tää vielä sitten. Niin, kyllä. Ehdottomasti. Ei mullakaan ennen perjantaita ehkä olisi aikaakaan. Niin. Kyllä. Niin, ja pitää kahtoa sitä vanhehommansa pikkusen edistettyä tässä väliin. Niin, kun sulla on vielä tuossa toinenkin homma niin vielä. Ei tää nyt pitäisi pitkäaikainen juttu olla. Mutta no, mutta tullaan niitä neljä. Ei, kun kaksi näitä vaan. Kaksi, okei. Okay. Tarvitseepi. Joo. Ah niin, kun eihän nyt niitä neljä samalla sitä on raktorissa. Mm. Voi hyvänen aika. Tämä nyt on valmisteltu jo aika hyvin, että eiköhän tämä tähän nyt sattunut. Kyllä varmaan. Kyllä varmaan. Joo, tämmöistä terveistä täältä nyt sitten. Sitten. Pientä puuhaa. Mm. Ähvääriä. Ähvääriä. Mutta lähdetään varmaan nyt saunaan sitten. Joo, näin se on tehty. Jatketaan taas. Eiku hyvää viikkoa kaikille. Moi. Moikka.